Suomessa saattaa tänne kunnolla. Kierretty nyt tämän viikonlopun haastavassa ihmisiä päivittämään huolia oman paikkakuntansa hyväksi. Ja haluan muutaman esimerkin jakaa teille siitä, kuinka tärkeä lähtee päätöksentekoon mukaan sinun ja myös minun, kuten itsekin olen lähtenyt kuntapolitiikkaan 2008, vaikken yhtään ollut kiinnostunut politiikasta. Mä asun Vantaalla itselleni ja Vantaalla on sellainen tapa, että sosiaalidemokraatit on siellä kymmeniä vuosia tehnyt asiat niin kuin ne itse halunneet. Ja se on näkynyt siten, että Vantaalla erityinen piirre on siinä, että esimerkiksi sosiaalidemokraatit on omistanut useita kiinteistöjä, ne on hankkinut niitä kiinteistöjä velkarahalla, niin ne on vuokrannut niitä kiinteistöjä sitten kunnalle takaisin. On ollut terveysasemia, sosiaaliasemia ja erilaisia muita, mitä kaupunki tarvitsee työtään varten. Mutta erityinen piirre näissä kaikissa on se, että ne yleensä ne vuokratasot ovat olleet huomattavasti korkeampi kuin markkinavuokratasot. Perussuomalaiset pääsivät kuntapolitiikkaan 2008 vahvalla asemalla 11 valtuutetun voimin, niin me alettiin välittömästi vaatimaan julkisuudessa ja kaikissa keskustelussa, että tämmöinen hyvävelin järjestelmä pitää loppua. No pakon sanelemana tämä homma on loppuun. Vantaa joutui purkamaan sopimuksia sosiaalidemokraattien tekemien kiinteistön osalta. Ei auttunut enää hinnan alennukset, vaan kaikki ymmärsivät, että näin ei voi jatkaa. Tämä on vain yksi pieni esimerkki, että on lukemattomia muita, millä tavalla vanhat puolueet ovat valtaa käyttäneet, kuten myös täällä Kouvolassa, kuten myös muissakin kaupungeissa. Keskustalla on erityinen piirre siinä, että he tukevat lähellä olevia yrityksiä saamaan niitä julkisia hankintoja erilaisten yhtiöiden kautta. Ei se ole mitään uutta meille. Mutta kansa ei aina tiedä näistä asioista. Ja me haluamme sitä, että tavallinen suomalainen, joka veroja maksaa, joka haluaa saada osan siitä verotuloista oman perheensä hyväksi, lähtisi itse mukaan politiikkaan vaikuttamaan. Te voitte vaikuttaa tietysti äänestämällä, mutta myös lähtemällä ehdolle. Ne on aivan tavallisia asioita, mistä me päätämme. Aivan niitä arkiasioita, mitä meidän ikäihmisemme, mitä meidän perheemme, lapsiperheemme tarvitsevat päätöksenteossa parempia huomioita. Itse olen ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja, ja siellä päästään seuraamaan siitä, kuinka me hoidamme ulkosuhteita. Me myös keskustelemme paljon siitä, kuinka meidän veroja rahoja käytetään vaikkapa kehitysyhteistyössä. Harvoinpa täällä tietää esimerkiksi sellaista asiaa, että Suomi on viimeisen 4 vuoden aikana tukenut Afganistaniin 111 miljoonaa euroa. Miettikää Afganistania. Toki osa menee jonkun YK-järjestön kautta kehitysyhteistyön merkeissä, mutta valtava osa menee myös suoraan budjettitukena esimerkiksi Afganistanin hallitukselle. Nythän sitä on ruvettu vähentää sitä budjettitukea, koska vuosikausi on valitettu siitä, että rahat eivät mene sinne, niin pitää mennä. Samanlainen toimintakulttuuri meillä on esimerkiksi Palestinan hallintoa kohtaan tai vaikkapa Somalien hallintoa kohtaan. Mä annamme miljoonia rahaa heille vuosittain, jotta he parantaisivat elinoloaan, eikä lähettäisi niitä omia kansalaisia tänne Eurooppaan hakemaan paljon parempaa elintasoa. Vaikka Suomi on esimerkiksi Afganistanin kylvynyt satoja miljoonia euroja, niin asiat eivät ole paremmaksi muuttuneet. Onko se meidän vastuullamme pitää huolta siitä, että noissa kehittyvissä maissa asioita ei haluta laittaa kuntoon? Perussuomalaisten mielestä ei ole. Me ymmärrämme, että me auttamme katastrofeissa kansoja ja erilaisia kriisejä hallitsemme lähtemällä sotilaitamme niitä asioita ratkaisemaan. Mutta me emme hyväksy sitä, että tänäkin vuonna ja ensi vuonna yli 1 miljardi euroa kehitysyhteistyöhön menee eri kanavia kautta. Me haluamme, että ne rahat tulevat suomalaisten hyväksi. Ja suomalaiset sitten omalla vapaaehtoispanoksellaan toki tekevät sen osan globaalin yhteiskunnan hyväksi, mitä tarvitsee. Mutta liikaa on liikaa. Vaikka me ei nyt käydä eduskuntavaaleja, niin kuntapohja on niin tärkeää tulevia eduskuntavaaleja varten. Että perussuomalaiset, jos saavat kunnissa paljon jalansijaa, niin se tulee näkyä myös eduskuntavaaleissa. Ja mä pyydän sua, harkitse vakavasti, lähdätkö sinä mukaan ehdolle. 2008 tämä kysymys esitettiin minulle, kun tulin samalla lailla niin kuin sinä tänne torille haastamaan meitä. Ja mä sanoin silloiselle puheenjohtajalle, että ei politiikka on mua varten. Mä oon nuorisojärjestön johtaja. Mä en halua lähteä tuohon likaiseen peliin mukaan. Olen kuullut, että se on aika raju peli.
Mutta silloin kun keskusteltiin tunti siitä, että jos sinä lähde omassa kunnassa muuttamaan päätöksen, kuinka se tuki valuu silloin niihin nuorisojärjestöihin ja siihen työhön, mitä sinä teet. Sinä tuli juuri pyytämään meiltä perussuomalaisista tukea, että voisi taloudellisesti saada myös tällaisiin ruohonjuuritason järjestöt avustusta. Ja silloin mä tein päätöksen, mä lähden kokeilemaan. Mä lähden kokeilemaan itse vaikuttamaan Vantaan hyväksi. Ja mä lähdin mukaan ja olen toki siellä paljon pitänyt ääntä ja saanut myös rahoituksia ehkä hiukan järjestymään esimerkiksi ruoka-aputyötä tekeville järjestöille ja nuorisojärjestöille, jotka auttavat ruohonjuuritasossa olevia ihmisiä. Enää siellä ei raha voi mennä vaan sosiaalidemokraattien tai kokoomuksen lähellä oleville järjestöille tai heidän yrityksilleen. Ja tätä mä pyydän sinulta, harkitse vakavasti, lähdet ehdolle. Täällä on henkilöitä, jotka juttelevat sinun kanssasi. Voit täyttää jäsenhakemuslomakkeen, voit täyttää myös ehdotuslomakkeen. Ja jos et jostain syystä kuitenkaan lähde mukaan, niin lähde tukemaan jotain lähellä olevaa, joka pyrkii omaa valtuutkoosi vaikuttamaan sinun ja minun ja meidän kaikkien suomalaisten hyväksi. Kiitos sinulle tästä, että olet täällä paikalla, tulee juttelemaan meidän kanssa ja me kerrotaan sinulle lisää, miten me saadaan Suomi takaisin kunta kerrallaan. Kiitoksia. Sieltähän tuli hyvää puhetta ja pystymetsästä lähtöön, se oli se puhe. Unohdin muuta mainita sen, että mulla on mukana laatikollinen kirjoja, jonka kirjoitin 2 vuotta sitten omasta elämästäni, mutta tässä on kertomus siitä, miten minä lähdin kuntapolitiikkaan ja sitten myös valtakunnanpolitiikkaan. Saatte ilmaiseksi tämmöisen kirjan mukaan tästä pöydältä, voit käydä hakemassa. Siellä on makkaraa ja siellä on mahdollisesti jotain juottavaa. Käy nappaamaan, siinä on 24 kirjaa laatikossa, vaan 25. Ja ilmaiseksi saat mukaan liikennuksen kanssa. Ja tässä on tarina siitä, että miten kannattaa lähteä mukaan politiikkaan. Se kirja on kuin minun. Kyllä.